No niin, morjesta. Joo, meidän tarvitsisi lähteä tosta sitten lentokoneella vähän ylöspäin ja Varjolla alaspäin ja laskeutumisalueen. Käytetään tällä kertaa tuota Porin kaunista Yyteriä, niin mitkä fiilikset? Ei mitään, odotetaan, että kone saapuu ja vedetään kamoja päälle, niin sitten lähdetään. Ei tarvitse vetää. No niin, millaista se oli? Komiaa! Tosi komia. Että hyvän kyydin tarjoaja kannatti lähteä. Nimenomaan. Hei. Pidempi kyyti olisi voinut olla. Ei mitään, hei onneksi. Olkoon ekas laskuvarahyvystä. Kiitos.